No niin, ja nyt tätä Morrowindia Seppo on kakootusta vienyt täysin mölli. I see I stand in good company. What can I do for you? Mitäköhän kakoota? Ei, sitä unia nähtiin viime kerralla. Niin, pitäis nyt sanoa tuolle, että käskepä tekemään jo. Ei kun niin. Niinhän se sanoo. Että pitääkö hän siellä Mateskildissä sanomassa, että... Että... Masera. Niin, mitä siellä piti sanoakaan. Niin, niitä... Ne reeparit, ne hökötyksiä sieltä. Syyä. Siellä nyt kun teet vaan katolla vettä ihan täysin. Yes, okay. Fight well. You may speak. No enpä puhukaan, lälälä. Niin tän, näin voi samalla täällä sitten tehdä joku tehtäväkin. Yes, Outlander. What do you want? No niin, tälle piti sanoa. I greet you as a friend. Herra Antti. Herra Dennis, very simple. I need this skull of Levule Andrano. You'll find it in Andrano Hans Christmas tomb. But take care not to upset the natives. The Dunmer have some peculiar primitive prejudices against necromancy and take grave objection to unauthorized tomb visits. Tää kirjoa tässä on jotain. Joo, tommosia ei rupee lukemaan. Mä luen muuta aina kun itse pelutan ihan tahalla. Mitä täällä on? Jotain kirjoja ja ihan turhia juttuja. May I help you? Eipäs. Niin, muuten pitäisi kysyä varmaan, että missä tuo on tuo paikka. Eihän sitähän voi tietää, missä se on, kun hökeli, jos ei edes sano sille, että missä se Seppola on. No niin, ja sitten se antoi vaikka mitään vehketä. South of Pelagiad. Aha. Siellä. Mikäs tämä on? Sorked Blade, en mä mitään semmosia. Pelagiathan ei oo. Ei kun niin oo, Pelagiad jo jossain täällä. Mennään sinne. Yes, Outland. No ulkolantialan. Is there something you need? What do you think of Palmora, Outlander? Mä en oo ikinä kuullut, että nuo sanoo tuolla lailla. Tää täällä on roskia. Oho, tuo aika jytäkkä kyllä ei. Siinä on se, että niin muuten tuolla voi lähteä käymään siellä nopeasti, vaan tämmöisellä se täällä pääsee vetämään. Why walk when you can ride?
Minne kävitin mennä? No, tänne vaikka. We make a special trip just for you. Same low price. Mistä kyllä se? Jossakin täällä. Kyllä se löytyy, kunhan vaan menee. Mitäs siinä lukee? Missä se tie menee Southwestiin? Missä sitä on erikö? Tässä. Onko se tämä? Tuo näyttää kyllä Southwestiltä. Ja jos tuo on South, niin... Ei kun... South East will be back. Joo, jos sä et täällä. Joo, ihan aika varmasti, jos sä et tässä kohdassa. Nyt rotta kuolee. Tässäkinhän se saattaa olla. Niin se on muuten tässä. No jos se... Niin se... Joo. Just tuolla. Vai onko sittenkään? Olis nyt jossakin täällä. Se ehkä jossain tiellä olla. Siellä on mölli. Mikä tuolla on? Ai siellä on... Ai jo, tuossa on se vitti. Yks. Ja nyt tämä tästä... Näkyykö tää kaara tässä? Näkyy. Mennään tästä tänne. Mitä on sitten jossain täällä? Niin, muuten mulla ei oo taaskaan mitään ajaa sitten. Mä katon kellosta sitten vaan. No nyt toi ehkä jotain. En tiiä. Nonni, tuossahan se olikin ja mä menin ohi. En edes nähnyt, että se oli tuossa. Niin tästä jotta marjoja. No niin, täällä on otan settiä. Siinä on joku tämmönen. No niin, siinä on kummitus. No niin, nyt mä kaadun tänne lattialle. Voiko tällä miehellä hajoa? No ei osu aina. No ei se varmaan osu sitten. No. No. Mitä tällä on rahaa? Niin joku tämmönen hieno. No lumi. Tätä tuo sitten. Joo. Joo, tuo on ihan rökköä. Joo.
tämmönen hirveä. Nonni, ihan tätä hyökkäys. Siinä on kummitus nyt taas jälleen. Nonni ei osannut laittaa aikatemppuja ja sitten kaun lattialle. Koko ajan feilaa Nonni. Sitten siinä on tuo luu tätä. Nonni ja sitten ei oma kiikka. Nonni olisi taas pitänyt oppia. Se on semmonen. Mulla miekka tässä vielä. Nonni ja sitten sairastui johonkin hirveeseen tautiin. Nonni. Tämmöstä ihan hirveenä. No niin, mutta nyt mä en sitten pysty kävelemään. Pitäis tuonne asti päästä, että voi ottaa rökiitä. Tuputetaan tuo lattialle. Sitten tämmönen tiputetaan lattialle ja tämmönen toinenkin. Sitten vaikka tämmönen ihan vaan päästä tänne ja... tämmönen. No niin. Hirve vihaa nyt se tää. Ossutkin välillä. No. Sitten. No nyt se täys osuus. Tehdäänpä tälle ja sitten. Ilman mitään syytä. Nyt jos ossus, niin olisi kyllä juttu. No niin. Siinä meni. Mitenkäs monesti oikein voi nyt? Kohta voisi tämä jakso jäädyttää. Täällä on hirveä kuopa. Ei uskalla sinne hypätä tai käy harsusti. Mikä tässä on, niin sinne oli kummitus. Otetaan sitä aineet pois. Ne jospä nyt tallennaan vaikka vähän näin. Seppolan kakoutus. Joo, mä jatkankin tästä, kun tuo kestikin vaan 14 minuuttia. Sieltä tuloo se etää. Suurako lentää. Ui, ei. No, nyt kävi tuolla lailla.
No niin, riittää uudestaan. Ei oo mitään juomia tällä. Ai niin, mulla on tuo joku tauti, niin juo tuo. No ihan perpuru takaksi tuossa. Niin muuten mä en taaskaan laittanut mitään ajastimia. Ottaapa nyt niin. Sitten ei ainakaan tuloa. No niin, mitä mä nyt pitää tehdä, kun tuo sedää vettä tuolla. Ryypättää tuommoista. Järkeviä juomia. Tuo on ihan huono. No niin, siinähän on. Missä se on täällä? Tuossa, no niin. Tällainen hieno taikate. Ai ja sikö? Ai ja se on taas. Mä luulin, että se olisi ollut semmoinen hieno. No niin, vielä vavun pehästä. Jätetään vettä siinä. No. No niin, pauks. Ja uudestaan. Sinne meni, onko vielä? Ei oo, nyt ne loppu. Niin, olisiko täällä jotain? Otetaan nyt tämmöstä. Ei vinkkiä siihen, niin ja sitten. Nyt mennään tänne näin. Mitäs täällä on arkku? Vielä on vähän rahaa. Tässä on sydämiä. Sitten täältä mennään tänne näin. No siellä on yksi setä, se voi hakata. No sitten saa ovet kanavun sitä, mutta se ei ole saa aukeaa sitä. No. Joo, on vähän tuommoista. No on kyllä. Mä oon tyhmä, kun mä oon sua aina ja sitten minä en oo sun ikinä. No niin. No niin, mitä sitten? No, kokeillaan uudestaan tuota yhtä hetkettä tai mennään tänne. Eiku tännehän mä just toin menossakin, mitäs täällä sitten oli?
Ei kun täällä on tää Aara. Joo. Mennään nyt sitten tuonne alas. Oh, sitten kävi tällä lailla. No niin, mitenkäs nytenkään. Mitenkä pitkään mä tipuun vielä. Mikä tuossa vai se on kilvi? Voi rökeili lennettää sitten ylöspäin. Missä se on se paikka? Joo, se on tuolla päin. Oreke. Tehdään sitten vaan näin. Kuvaa lattiasta läpi. Täälläkin on joku... Aha, täällä on iso jytkuarkki. Siinä on joku tuolla. Sitten täällä on joku tämmönen. Siellä on joku... Jotenkin joku akkeri sinne tunnettu. No niin, mennäänpä nyt tänne. Nyt lähtee kyllä luuranko siitä. Ai ja se lähti jonnekin ihan muualle. Tämä. No niin, sitten juuan tästä taas. Siinä on jotain tyyppä. No niin, nyt on. No. Ei tuota mieli käyttää vielä. No niin, ja sitten kuvoin taas heti. Mä nyt tähän lopetan sitten. Joku ihan oikeesti. Seppolan kakoutus. Noin. Joo.